Erään suomalaisen lähiöalueen kerrostalossa asuvaa tummaihoista asukasta on taloyhtiön omassa viestintäyhteisössä solvattu halventavilla nimillä ja kehoitettu palaamaan Afrikkaan. Lisäksi asianomistajan kotioveen oli tussilla piirretty porsaan kuva. Shanti Saman teki asiasta rikosilmoituksen poliisille, joka ryhtyi tutkimaan tapausta. Poliisitutkinnassa on selvinnyt, että kirjoittelun takana oli talossa asuva 16-vuotias nuorukainen Jani Virtanen, joka myönsi tekonsa. Poliisi tiedusteli molemmilta asianosaisilta, olisivatko he halukkaita asian käsittelemiseen sovittelumenettelyllä. Kummankin osapuolen suostuttua sovittelemaan tapahtunutta kunnianloukkaus- ja vahingontekoasiaa, poliisi teki sovittelualoitteen sovittelutoimistolle. Sovitteluohjaajan tekemän edellytysten arvioinnin jälkeen aloite annettiin vapaaehtoisille sovittelijoille, jotka kutsuivat osapuolet sovittelutapaamiseen. Sovittelutoimistolle ovat saapuneet asianosaiset Shanti Saman ja alaikäinen Jani huoltajansa Riitta Virtasen kanssa. Tervetuloa sovitteluun ja kiitos kun saavuitte. Kerromme aluksi hiukan sovittelusta ja sen periaatteista. Tämähän on siis vapaaehtoista, ehdottoman luottamuksellista ja teille osallistujille maksutonta. Meitä sovittelijoita sitoo täysi vaitiolovelvollisuus. Me emme saa keskustella tässä sovittelussa puhutuista asioista kenenkään muun kanssa. Ainoa poikkeus on sovittelun ohjaaja, joka teihin olikin yhteydessä silloin ensimmäisenä. Muutoin kaikki täällä puhuttu jää tänne. Te itse voitte toki puhua omasta asiastanne, oman harkintanne mukaan, mutta meidän sovittelijoiden tulee pysyä vaiti. Sovittelu on myös täysin puolueetonta. Me sovittelijat emme ole kummankaan osapuolen puolella. Me olemme neutraaleja avustajia teille molemmille osapuolille. Me olemme siis teidän avustajianne ja kirjureitanne, mikäli sovittelusopimus syntyy, sekä lopuksi siinä tapauksessa myös teidän sopimuksenne todistajat. Me siis kaikki allekirjoitamme mahdollisen sovittelusopimuksen. Me sovittelijat todistamme sen omalla allekirjoituksella. Korostamme myös, että tämä ei ole mikään oikeusistuin. Täällä ei ketään tuomita. Me emme ole myöskään mikään poliisikuulustelun jatke, emmekä edusta sosiaalitoimia. Ja meillä ei ole tässä tapaamisessa mikään kiire. Jos halutaan, voidaan pitää pieni taukokin. Ja periaate on, että kumpikin osapuolista saa rauhassa kertoa oman näkemyksensä tapahtuneesta vuorollaan. Ainoastaan yksi tiukka sääntö meillä on, ja se on se, että ei puhuta toisten päälle, vaan kuunnellaan molemmin puolin toisiamme. Ja koska Jani on vielä alaikäinen, on huoltajan oltava mukana valvomassa hänen etuaan. Mutta ensisijaisesti tämä on kuitenkin Janin ja Santin kohtaaminen, joten koitetaan keskittyä nimenomaan heidän keskusteluunsa. No niin, nyt meidän pitäisi kuulla, mitä tässä asiassa on tapahtunut, ja aloittaisiko Shanti, joka on tässä asiassa asianomistajana? Meillä on sellainen kortteliyhteistyötoimikunta, joka on alueen asukkaiden yhteinen toimintafoorumi. Sitä kautta kertaa vaikka pihatalkoista ja muusta semmoisesta siihen liittyvästä. Sieltä löytyy myös erilaista infoa kierrätyksestä ja huoltoasioista. Siellä on myös keskustelusivusto, missä ihmiset voi kertoa ja kysyä korttelin asioista. Sitten sinne alkoi tulla vähän outoja viestejä. Outoja viestejä? No esimerkiksi, että muuta Shanti kaatopaikalla, jos niin rakastat roskia. Tiesitkö yhtään, että miksi tuollaista sanottiin juuri sinulle? No minä olen tässä toimikunnassa ollut vähän sellainen kierrätysvalistaja. Kun kaikki laitellaan, niin minä olen opastanut ihmisen sitten, miten siinä toimitaan. Aluksi luulin, että jotakin vaan ärsyttää, kun joku opettaa sitä, että eri aste pannaan eri astioihin. No tulikos viestiä sitten lisää? Joo, me ensin tuli vaan näitä me kaatikselle. Mutta sitten alkoi tulla ihan kunnaa törkeä tekstiä me Afrikkaan. Tai älä mutiainen suomalaisia opeta. Ja sitten tuli vielä se, että siivoo itsestä täältä nekru. Jaksaisitko kertoa vielä, että tapahtuiko jotain muutakin? Kyllä mä jaksan.
Mä ajattelin vielä, että tää on joku ihan hölmöä huonoa pilaa ja ajattelin antaa sitten asian olla. Siis halusinkin oikeastaan unohtaa koko jutun, mutta sitten kerran kun mä tulin hakemasta lapsen päiväkodista, niin mä näin meidän kotiovessa paksua tussilla piirretyn sijakuvan. Siihen oli tuherottu vielä röhrö. Kun mun oma lapsi vielä kysyi, että miksi meillä ovessa on possu, niin mä suutuin ihan tosissani ja menin tekemään rikosilmoituksen siitä. Menitkö poliisiasemalle vai soititko, kun teit ilmoituksen? Mun mies oli kotona onneksi. Se ei ollut kuullut mitään, kun se ajaa bussia ja oli tullut vuorotöistä. Ja oli torkkunut, kun ovea oli töhritty. Mä vaan herätin sen ja sanoin, että tekee lapsen ruokaa, kun mun pitää nyt just käydä tärkeillä asioilla. Sitten mä selitin sille koko jutun poliisille ja näytin mun kännykästä koko sen viestiketjun. Ne sanoi, että oli hyvä, että tulin tekemään ilmoituksen, kun ei näille muuten saada loppua. Ja poliisiko sai sitten tekijän selville? Joo, kirjoittaja oli käyttänyt nimekkiä Viikinki. Mutta pian se selvisi, että meidän portassa asuva poika, Jani Virtanen. Siis eli tämä Jani Virtanen tässä? Kyllä, tämä juuri. Ja varmista tässä vaiheessa, että te olette edelleen halukkaita sovittelemaan tätä asiaa. Joo, olen. Joo, ollaan me halukkaita sovittelemaan ehdottomasti. Mites mieltä Jani itse on asiasta? Joo, kyllä mä haluan sopia. Oikein hyvä, että olette halukkaita sovittelemaan, mutta nyt pitäisi kuulla Janin oma kertomus siitä, että mitä tässä asiassa oikein tapahtuu. Nyt ollaan kuultu Santin kertomus siitä, että oli kaikenlaista kirjoittelua ja vähän piirtelyäkin. No se meni just noin. No, ole hyvä ja kerro nyt vähän tarkemmin. On tärkeää, että nyt kuullaan kummankin näkemys siitä, että mitä oikein tapahtui. Sinä siis kirjoitit Santista sinne talon viestintäkanavaan. Eikö ne kaikki ole siellä poliisipapereissa? Onhan ne siellä, mutta emme me niitä nyt tässä lue, kun tämä ei ole mikään oikeudenkäynti, emmekä me ole mitään poliiseja. Nyt on tilaisuus kertoa kaikessa rauhassa omin sanoin se, mitä tapahtui ja miten sen tapahtuman muistaa. No, joo. Mä vaan ärsynyin siitä roskiskyttämisestä. Kyttämisestä? No kun se pari kertaa oli pihalla sen muksun kanssa, se rupesi mulle säätään siitä, että muovit pannaan keltaiseen ja pahvit siniseen ja paperit vihreäseen pönttöön, niin mua alkoi ottaa aivoon se kyttäminen. Ja kun sit se jatkoi sitä säätämistä netissä, niin mä käskin sen painaa takaisin Afrikkaan. Mä olen kyllä syntynyt Suomessa, eikä ole muuten Afrikasta. No, se on sellainen sanonta vaan, niin kuin, että suksi suolle. No jos kukaan ei nyt suksi mihinkään, vaan palataan siihen kirjoitteluun. Sinähän justiin kerroit ihan oikein, että mikä roska pannaan mihinkäkin pönttöön. Mutta että mikä siinä Santin neuvoimisessa niin harmitti? No se, että tarvitsee kytätä kuin joku roskapoliisi. Kahdeta vahtimista. Niin kuin. Sitten mä ajattelin, että sillä itsellä on vähän mielipiteitäkin, kun mä annan palaa. Ja sitten sinä kirjoitit nuo viestit, mistä oli puhettakin. Joo. Piirsitkö sinä myös Santin kotioveen jotain? No joo, kerran sitten mä ajattelin, että se olisi semmoinen piste iin päällä. Se oli jo vähän semmoista läppää. Sori. Kai se meni vähän överiksi. Haluaisiko joku kertoa tästä tapahtumasta vielä jotakin? No nyt kun on käyty läpi itse tapahtunut asia, niin olisi tärkeää kuulla, miltä se tilanne tuntui ja miten koko asia alkoi vyöryä niin kuin vyöryi. Kumpi haluaisi kertoa tästä asiasta? Ole hyvä ja kerro minulle, miksi sinä haluaisit sanoa minusta sillä tavalla. Minä olen miettinyt sitä koko tämän ajan. Jani. Ole hyvä ja kerro meille vähän, kun me emme ole olleet siellä paikan päällä ja vain sinä ja Santi asutte samassa talossa, niin vaan te osaatte kertoa meille, että miten ne asiat menivät. Okei, kun se roskapaasaaminen oli ensin ärsyttänyt ja sitten me heitin sitä läppää siellä netissä, niin se alkoi tuntua jo jotenkin vitsiltä. No, mikä sinä sitten oli niin hauskaa? No kun tietää, miten hirveä paikka joku Afrikka on, niin
sitten ne afrikkalaiset tulee tänne näin niin kuin hirveästi panemassa jotain roskajuttuja kuntoon. Se rupesi huvittaa, kun ajattelin, että joku vähän tökkää takaisin. Mä olen itse edelleen syntynyt Vantaalla ja asunut koko ikäni Suomessa. Eikä mun suku edes ole kotosi Afrikasta. No, se oli sellaista läppää. Ja kun mun ukki sanoi aina, että Afrikka on yksi suuri kaatopaikka, niin se oli vaan niin kuin jään päällimmäiseksi mieleen. No ei ehkä Afrikakaan tarvitsisi dummata niin paljon rojua. Mä oon ihan samaa mieltä, jos ihmiset kierrättäisi. Mutta ei se ole nyt se pointti. Pointti on se, että sinä olet haukkunut minua tosi rumasti. Ymmärrätkö sitä ollenkaan, miten pahalta se musta on tuntunut koko ajan. Ja vaikka sun ukki pitää Afrikkaa kaatopaikkaa, niin miksi sinä kutsut minua inhottavaa nimillä ja piirrät porsan kuvia mun kotiolle? No se kai jäisi siitä ukin puheesta jotenkin päälle. Että te tuutte tänne eläkkeelle ja ootte kuin pellossa sillä. No niin, mutta sinä et ole sun ukki. Sä oot nuori mies, joka osaa päättää, mitä suustaan sanoo ja tekee. Toi tuntuu tosi pahalta, kun mun vanhemmat on koko ajan tehnyt erilaisia töitä ja minä itse olen opiskellut ja tehnyt aina töitä ja sitten joku sanoo, että me vaan ollaan täällä. Se loukkaa tosi pahasti. Anteeksi. Se meni vaan vähän lapasesta, kun se tuntui jotenkin hassulta. Mä en edes ajatellut sitä niin pitkälle. No nyt kun olet kuullut, miltä tämä asia on Santista tuntunut, niin miltä se asia nyt sinusta tuntuu? Onhan se ihan syvältä, kun mä en sitä siinä mielessä tässä silleen ajatellut. Sitten se alkoi ahdistaa, kun mä kuulin, että siitä oli tehty rikosilmoitus. Niin mä tietysti pelkäsin, että tulee isompikin juttu. Sitten toisaalta mä ajattelin, että se ei sitten mennyt ihan läppänä niin kuin mä olin ajatellut. Tällainen tilanne vaikuttaa usein muihinkin kuin pelkästään osapuoliin. Oliko sinulla, Santi, tästä asiasta kotona puhetta tai reagoivatko läheiset asiaan? Alkuun mä olin ihan hiljaa. Koska mua oikeastaan hävetti koko asia ja enkä mä nyt halunnut sillä vaivata miestäni ja kertoa sille. Mutta sitten kun ovessa oli se porsaspiirros ja sitten mun lapsi näki sen ja se meni ruveta itkemään, niin kun se kysyi, ja nyt kun se haukkuminen ja pilkka koski sitten kuitenkin koko perhettä ja lapsi kysyi, että miksi ovessa on tuommoinen kuva, niin sittenhän mä mieskin saisi tietää siitä, kun mä kerroin. Miten sun mies reagoi tähän asiaan? Ensin hän tietysti oli tosi vihainen, että joku tekee tuommoista. Sitten hän oli surullinen sen jälkeen, kun kuuli, että en ollut halunnut häntä rasittaa näillä viesteillä, joita Jani, sä oot mulle laittanut. Ja sitten me kerrottiin lapsellekin, että joku ilkeä ihminen tekee joskus tämmöisiä asioita, mutta että ei sitä pitäisi pelätä. Se on vaan piirros ovessa se porsas. No mitä pahaa halunnut varsinkaan lapselle. No Jani, millä tavalla tämä tapahtuma on vaikuttanut sinun kotonasi? Vaikin lähti ihan täysin, kun poliisi ja lastensuojelu oli ottanut yhtä, että piti mennä kuulusteluihinkin. Ne olivat saaneet selville, että viikinki on sinun nimesi niissä nettikirjoituksissa. Joo, ja sitten poliisi kuulusteli ja faijahaukko ensin muut, ja sitten kansukin vielä. Että se on istuttanut natsisaipaa mun päähän. Itse asiassa muutsin piti alkaa rauhoittaa faijaa, kun se alkoi ottaa kunnon kierroksiakin. Miten äiti otti asian? Kerro se vaan ihan itse nyt. Mut se alkoi vähän huutaa ja oli vihainen, mut sit se alkoi itkeä ja se tuntui tosi kurjalta, kun se kaikki oli siitä mun säälämisestä. Saanko mä sanoa tähän väliin? Ole hyvä. Me oltiin aluksi aika järkyttyneitä ja vihasiikin, kun tää asia nyt tuli ilmi ja sit me kaikki oltiinkin lopulta jo tosi surullisia, että Jani on nyt tällä tavalla mennyt käyttäytyä ja me ollaan keskusteltu monet kerrat tästä asiasta ja kyllä tämä Janis tuntuu edelleen tosi pahalta ja se on vähän niin kuin koko aika nyt sit ollut mielessä tuossa arjessa ja nyt sitten Janin isäkään ei enää halua puhua edes oman isänsä kanssa, siis Janin ukin kanssa. Se ei kuulu tähän mitenkään. Mähän tässä sähväsin itse eikä se ja mä haluan vaan sopia tämän jutun. Minä kyllä arvostan tosi paljon sitä, että sä oot tullut tänne sopimaan tämän jutun ja kyllä mä oon valmis antamaan anteeksi. Nyt me olemme käyneet läpi sen, että mitä on tapahtunut ja sitäkin, että miten se on vaikuttanut teihin ja teidän kummankin läheisiin. Itse asiassa useampaan kuin talossa ja kortissa on alettu kysellä, että onko täällä jotakin isompaa menossa, kun kaiken se tarina aina lähtee liikkeelle rasismista ja uhkailusta ja semmoisesta. No nyt te kaksi olette kuitenkin kertoneet aika tyhjentävästi, miten asiat ovat menneet ja miltä teistä on sen kanssa tuntunut. Mutta nyt
ennen kaikkea asianomaisen, eli Shantin, pitäisi kertoa, että mitä hän tarvitsee ja haluaa, että asia voitaisiin sopia. Ja vastaavasti Janin tulee kertoa, mitä hän lupaa ja mihin sitoutuu tässä asiassa, jos sopimus tehdään. Ai siis, että mitä minä tarvitsen? Niin. Olin tuossa aikaisemmin kuulevinani, että Jani haluaa sopia asian, mutta mitä kaikkea tarvitaan ja mitä sinä tarvitset ja haluat, että voisit kokea, että tämä asia sovittaisiin. Ja sinulla on myös oikeus vaatia tapahtuneesta jonkinlaista korvausta tai hyvitystä, ja se voi olla rahakorvaus tai työllä tapahtuvaa hyvittämistä. Minä en halua rahaa sen tienaa, mutta haluan olla varma siitä, että Jani ei enää ikinä kirjoita tulossa ilkeyksiä minulle eikä kenellekään muullekaan. Minä haluaisin, että sinä ihan oikeasti ymmärrät, että tuollainen haukkuminen ja vihapuhe satuttaa. Ja se on yhtä paha kuin jos löisi toista. Se on väkivaltaa myös. Lisäksi se satutti koko minun perhettä, enkä minä halua, että mun perheeni ja sit varsinkaan lapseni pitää alkaa pelätä kotona. Jani. Joo, ilman muuta. Soi. Tosi tyhmä ja pyydän anteeksi. Lupaan, että en enää koskaan kirjoita tuollaisia haukkumisia tai muita loukkauksia kenestäkään. Ja mä haluan sanoa vielä sen, että ei mun tarvitse kenkään lapsen pelätä. No miten sen korvaus- tai hyvitysasian kanssa? Kuten sanoin, niin en mä tästä halua mitään rahaa, mutta sinä taidat Jani hallita noin nettijutut aika hyvin. Joo, kyllä mä jotenkin niitä osaan. Kun tuota korttelin yhteistä viestintäverkkoa pitäisi kehittää ja ennen kaikkea pitäisi jotenkin valvoa, mitä sinne kirjoitetaan ja laitetaan, niin ajattelin, että tästä voisi vähän viisastua ja että seurataan heti kättelyssä, mitä juttuja sinne yhteisiin viestintäverkkoihin voisi pistää, niin voisitko sinä kouluohjeessa auttaa minua tässä? Se olisi niin kuin eräänlainen työkorvaus, eikö niin? Joo, se olisi minusta ainakin aika riittävä juttu. Olisi tässä hommassa 1-2 kuukautta, sanotaan vaikka tunti viikossa. Ihan reilut kuulostaa. Ilman muuta mä haluan olla mukana. Missä se tehdään? Voit tulla vaikka meille. Tapaat samalla mun miehen ja lapsen. Okei. Okay. Ja hyväksytkö sä mun anteeksi pyynnön samaan? Se on jo hyväksytty. Mites sitten sen oven piirtelyn kanssa? Tuliko siitä jotain siivouskustannuksia? No siinä kävi niin hyvin, että huoltamies kävi sen pyyhkimässä puhdistusaineella saman tien. Ei sitä ole tietenkään ketään laskutettu. No niin, siinä on käynyt sitten hyvä tuuri. Sitten olisi voinut tulla kului, mutta tällä kertaa ei sitten tullut. Joo, ja helposti niissä tuleekin lasku, mutta nyt ei tosiaan yksi tullut. No mitäs mieltä huoltaja, eli äiti, on tällaisesta, jos tältä pohjalta laaditaan sopimusta? Musta se kuulostaa ihan reilulta ja hyvältä, ja voi pistää tätä meidän nuorta miestä ajattelee asioita vähän muidenkin kannalta. Nyt on aika näyttää, että Jani osaa korjaa käytöstä. Eli nyt meillä saattaisi olla koossa tarvittavat ainekset itse sovittelusopimukseen. Eli me ollaan nyt läpikäyty sellaisia asioita, mitä Santi tarvitsee sopiakseen asian, ja sen lisäksi asioita, mitä Jani on luvannut tehdä ja millä tavalla käyttäytyä. Käydäänkö tässä vaiheessa kohta kohdalta läpi, mitä siihen sopimukseen tulee kirjata? No niin, ryhdytäänpä sitten kirjoittamaan. Annan tässä vielä teille kaikille tyhjän sopimuspaperin, josta voitte seurata, mitä asioita pitää kirjata. Se helpottaa asian seuraamista. Ja itse sopimusteksti on kuitenkin kokonaan teidän tekstienne ja me vaan autamme sen asian kirjaamisessa. Ja sitten on kohta 4, sopimuksen sisältö, ja se onkin tämän asiakirjan tärkein osuus. Oi, miten tämä nyt kirjattaisiin? Ja ihan pyysin anteeksikin jo ja lupasin tekemässä minun kanssa niitä asukassivuja. No, kirjoitettaisiinko vaikka tällä tavalla? Jani Virtanen pyysi sovittelutapaamisessa Shantti Samanilta anteeksi loukkaavaa kirjoitustaan ja Shantti hyväksyi anteeksi pyynnön ja pahoitti. Kuulostaa ihan hyvältä. Joo, on ok. Ja eikös Jani luvannut myös, ettei koskaan tee mitään vastaavaa? Ilman muuta. En ikinä. Voiko senkin kirjoittaa? Kirjoitetaan vielä perään, että Jani lupasi, että ei enää koskaan halua kirjoittaa tai käyttäytyä
loukkaavasti toisia ihmisiä kohtaan. Joo. Ja tällä tavalla. Tässä on oikeastaan teidän yhteinen ohjelma julistuksenne ja se, miten käyttäydytään toisia kohtaan. Sitten tullaan tähän asiaan, miten hyvitetään ne kunnianloukkausasiat ja oveen tehty töherrys. Et vaikka rahallista vahinkoa tässä ei nyt tullut ja kunnianloukkauksesta on kuitenkin mahdollisuus vaatia ja saada korvauksia, niin herjaavaa voi olla myös törkeän tai mielipahaa aiheuttavan piirroksen tekeminen, joka kohdennetaan toiseen henkilöön. Ja nyt puhutaan ymmärtääkseni muunlaisesta hyvittämisestä kuin rahakorvauksesta. Ja oliko siinä sitten se työkorvausasia? Minusta se olisi kaikkein järkevintä kyllä. Ja Jani tulisi avustamaan minua sitten niiden uusien asukassivujen tekemisessä. Samalla voitaisiin suunnitella viestintää niin, että asiattomia viestejä ei enää pääse tämän seuran läpi julkaistavaksi. Kohta 4 kuuluu nyt siis näin. Jani Virtanen pyysi sovittelutapaamisessa Shanti Samanilta anteeksi loukkaavaa kirjoitustaan. Shanti hyväksyi anteeksi pyynnön ja pahoittelun. Jani lupasi, että ei enää koskaan halua loukata tai käyttäytyä loukkaavasti toisia ihmisiä kohtaan. Jani sitoutuu avustamaan Shantia asukassivuston kehittämisessä ja toimittamaan saapuneita viestejä niin, että asiattomia viestejä ei enää sivustolle päädy. Tämä työ aloitetaan 2. päivä huhtikuuta 2019 ja sitä tehdään tunti joka viikko aina 2. kesäkuuta 2019 saakka. Miltäs tämä kuulosti? Hyvältä. Niin, kuulostaa hyvältä. Kohdassa 6 kysytään asianomistajan eli Shantin kantaa rangaistusvaatimukseen. Tässä on 4 eri vaihtoehtoa. Luopuuko Shanti rangaistusvaatimuksesta heti vai siinä vaiheessa, kun osa sopimukseen merkitystä työkorvauksesta on suoritettu? Työllehän me juuri kirjasimme arvon. Vai luopuuko Shanti rangaistusvaatimuksesta vasta sopimuksen täyttymyksen jälkeen, eli sitten kun työkorvaus on suoritettu? Ja viimeisenä vaihtoehtona on, että rangaistusvaatimuksista ei luovuta laisinkaan, jonka jälkeen asia siirtyy syyttäjälle syyteharkintaan. Kun kyseessä on asianomistaja rikos, niin rangaistusvaatimuksista luopumisen jälkeen poliisi ei asialle enää voi tehdä mitään. Merkitäänkö niin, että sopimuksen täyttymisen jälkeen sekin asia on sitten selvä? Ihan reilut kuulostaa sillä. Sitten on taas seuraavaksi tämmöinen raksiruutuun kysymys, jossa kysytään, että seuraako sovittelutoimisto sopimuksen täyttymistä. Mitä se niinku tarkoittaa? Pitääkö vielä tulla tänne uudelleen? Ei toki enää. Sovittelun ohjaaja soittaa teille päin ja tiedustelee, onko sopimuksen mukaisesti toimittu. Jos on, niin sitten kesäkuun 3. päivä sopimuksen täyttymisen jälkeen tieto välitetään myös poliisille. Ja jos sopimus ei jostain syystä täyttyisi ja poliisi olisi päättänyt asian tutkinnan, täytyy Shantin hakea sitten puuttuvat korvaukset oikeusteitse. Ja sovittelun ohjaaja auttaa sitten tarvittaessa, mikäli näin käy. Kyllä, mä pidän sanan. Oikein hyvä näin, mutta jos kuitenkin jotain hämminkiä tai yllättävää sattuisi, niin te voitte ilmoitella tänne sovittelutoimistolle päin, jos sopimus ei jostain syystä toteutuisi. Jos olisi tullut joku mutka matkaan tai sairastumisia tai muita yllättäviä tilanteita. Ja tässä sopimuksen etusivulla
Vasemmassa ylänurkassa on sovittelutoimiston puhelinnumero ja sähköpostiosoite. Niin, että siis toimisto seuraa? Joo, toimisto seuraa. Ja sitten kohta 8. Sopimusta tehdään 3 kappaletta, yksi kummallekin osapuolelle ja yksi jää tänne sovittelutoimistolle. Saatte nyt paperitulosteen vielä sopimuksesta ja lukekaa se rauhassa läpi ennen allekirjoitusta. Joo. Näin. Tästä jos luet vielä tuosta. Miltä teistä nyt tuntuu, kun ollaan näin pitkällä? No, äitinä mä oon kyllä tosi iloinen, että asia on saatu nyt sovittua. Ihan jäi, se oli tyhmää multa, mutta mä korvaan tämän ja tuun sit huomenna. Minä olen hirveän iloinen, että me voidaan sopia ja olla kuin hyvät naapurit. Tavataan huomenna meille. Ja nyt kaikissa on kaikkien nimet ja kummallekin osapuolelle yksi kappale. Kiitos. Yksi jää tänne toimistolle ja kiitoksia ja hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos. Hei Santi, millä sä oot liikenteessä? Bussille. No meillä on sama matka, me tultiin autolla, niin tuu ihmeessä meidän kyydissä, jos vaan sopii. Joo, kiitos. Mielelläni. Hei.